Oikein lämpimästi tervetuloa vuoden 2024 kansanlähetyspäiville. Jeesuksesta laulan, Jeesuksesta vaan, jolta syni suuret anteeksan ja saan, jolta syni suuret anteeksan ja saan. Mitäs te, rouva, suosittelitte? No kuulkaa, nyt vois vaikka tämmönen lihapasti, kun ollaan ihan paikallaan. No pannaan sellainen. Sen rakkauden pohja en pysty koskaan tutkimaan. Siis kiitos Herra taivaan, kun lahjas meille toit ja päivän työhön vaivaan taas puhtaan leivän soit. Suo että ilomieli myös jaamme leipämme ja sydämin ja kieli sua rakkaamatta kiitämme. Aamen.